Viehelukon kiinnitys uistimeen. Avataan viehelukon kierre. Asetetaan uistin paikalleen ja lukitaan kierre takaisin. Noin, naps. Siiman kiinnitys viehelukkoon. Tee lenkki. Pidä ote sormien välissä. Kierrä siima 5-10 kertaa ympäri. Taivuta kierteeseen ja noin. Leikkaa ylimääräinen siima poikki. Noin. Ja lukitus on valmis. Siima ilman solmua. Siiman lujuus säilyy valmistajan antamissa tiedoissa. Helppo.